Silloin kun käydään keskusteluja potentiaalisten pääomasijoittajien kanssa, niin oman kokemuksen mukaan se henkinen kapasiteetti kannattaa sijoittaa siihen, että onko nämä sellaisia ihmisiä, joiden kanssa haluan tehdä jatkossa töitä. Silloin kaikkein suurin merkitys minun mielestäni. Ne suurimmat henkiset lukot, mitkä itse koen, että tuossa on nimenomaan se, että onko valmis siihen, että hallitukseen ja yhtiön päätöksentekoon tulee ulkopuolisia ihmisiä mukaan. Ja sitten toinen on toki se, että sulta katoaa se yrittäjän täydellinen vapaus. Mutta mitä mä olen itse kokenut, niin se on niin pieni osa siitä vapaudesta, mitä meillä oli, joka ikään kuin on kadonnut, että se ei ainakaan itselle ole ollut merkityksellinen. Mä edelleen saan itse toimia operatiivisessa johdossa ja mä oon saanut täyden työrauhan ja luottamuksen ja aina avun silloin, kun on tarvinnut.